hello tai moikka tai jotain tällaista. Mut niin. Tää alkuun mä halusin pahoitella, että ei oo tullut videoita pitkään aikaan, koska ei oo vaan ollut aihetta tai mitään sellaista. Kuten varmaan huomatte, niin tuolla takana on kynttilä ja se tuoksuu ihanalta. Tiedättekö te miltä se tuoksuu? Suklaalle. Jaa. Ja muuten, tää tulee varmaan vähän myöhässä, mut syksy on tullut. Mä en oikein pidä syksystä sen takia, koska on aika kylmät ilmat ja niin, on aika pimeetä. Tai no tykkään mä tämmöisistä pimeistä illoista ehkä. En tiedä. Ja mä ajattelen kysyä teiltä, että mitä te olisitte mieltä, jos mä tekisin pienen Halloween-elokuvan. Jos mä saisin edes muutaman kommentin, että teekö mä sen vai en. No kyllä mä sen muutakin varmaan tekisin. Mä haluaisin vaan kuulla teidän mielipiteen, että tykkäättekö te katsoa sellaisia lyhyitä elokuvia tai sellaisia. Joo, no mulla ei ollut oikeastaan muuta. Toivottavasti tykkäsit videosta, tilaa kanava ja muista ihmeessä laittaa kommenttia tai peukku alas tai peukku ylös. Mut moikka!